Hyvää huomenta. Perjantai-aamu, kello 9.39 ja just oon törähtänyt töihin ja mulle tulee itse asiassa nyt ensimmäistä kertaa toi Framedan uusi edustaja käymään tuossa 20 minuutin päästä. Niin katsotaan minkälainen jantteri siellä nyt tulee. Et semmoista mielenkiintoista tiedosta on tänään. Ja pitkästä aikaa mä kuvaan täällä DJI:llä. Mikrofoni on mukana. Mä otin kyllä sen mun GoPron mukaan. Mä oon siis GoProlla tähän asti aika pitkälti kuvannut. Mut siitä loppui akku. Ja mulla sattuu olemaan tämä DJI täällä. Niin mä vaan sujuvasti sit vaihdoin muistikortin toisesta toiseen. Ja here we are. Kuvataan taas vanhalla tutulla kameralla, millä mä vähän niinku aloittelinkin silloin sitä blokkaamista. Mistä nyt tulee jo 3 vuotta muuten pian tuossa vuodenvaihteessa. Ja pikkuhiljaa 1000 tilaaja raja lähestyy. Thumbs up, oikein hyvä. Niin. Te kaikki, jotka olette uusia siellä, niin mun nimi on Anu. Ja mä työskentelen kampaajana täällä Jyväskylässä. Mun oma liike. Ja perheeseen kuuluu 4 kissaa, Hessu, Mirkku, Otso ja Hilma. Ja lisäksi mieheni Lauri. Ja niin, tykkään maalata, tykkään piirtää, neuloa, virkata. Jonkun verran kolotaan kansallispuistoja läpi, aina kun suinkin vaan on keliä ja ehtii ja jaksaa ja tälleen pyöräillään. Et mäkin pyöräilen kaikki nämä mun työmatkat, kesät, talvet. Et nytkin sai, kyllä kun alkaa olla vähän viilikosempaa, niin laittaa kyllä vähän vaatetta päälle enempi. Ei nimittäin ollut ylimääräinen alakerrasto yhtään liikaa. Joo, mitä muuta osaisin itsestäni kertoa? Vlogannut on tosiaan 3 vuotta, kaikenlaista epämääräistä tavaraa. Että tällä mun kanavalla ei sellaista niinku selkeää agendaa ole, että blogikanava tämä varmaan niinku lähinnä on. Pikkuhiljaa edistynyt, välillä tehdään ahkerammin, välillä vähemmän ahkerasti. Nyt on ollut vähän sellainen vähemmän ahkera kausi. Tai nythän on tämä siis meidän alan oikeastaan kiireisin aika. Ja varmaan ravintola-alalla sama homma, eli pikkujouluaika, älyttömät määrät tekemistä. Ja huisketta piisaa, niin ei sit enää oikein riitä paukkuja siihen niin kuin blogin tekemiseen. Ja kun päivä on täynnä asiakkaita, niin ei siinä kauheasti sitten kyllä kuvailla. Mikä tietysti on kauhean onnellista. Se on ihanaa, että on töitä ja huisketta ja tälleen. Mut viikonloput menee aika lailla sitten toipumiseen. Silloin neulotaan, maalataan, piirtää. Hyvää ruokaa ja tälleen. Ja muutenkin tää marraskuu on vähän semmonen, että mitä mä nyt saasin? Paukut on vähissä, mutta ihan ei niinku kaikkea jaksa mitä haluais. Mutta jahka, tossa nyt toi joulun taavivapaat nyt sitten lähenee. Mullahan on siis 2 viikkoa vapaata. Niin silloin saisi itsensä vähän niin ladattua ja pokiin, niin siitä olisi niin kauhean hyvä. Että ehkä tulee sitten vlogiakin vähän ahkerammin kuvattua siinä kohti. Toivottavasti. Nyt kuitenkin tämä on ihan kivaa hommaa, kivaa tehdä. Mutta jotenkin vaan välillä aina tuntuu siltä, että kun itsellä semmoinen olo, että ei ole enää annettavaa, kun antaa töissä ihmiselle niin paljon. Niin tulee vähän sellainen, että nyt on sanominen kaikki. Ja sit sitä vaan möllöttää kotona ja ei saa oikein mitään sitä aikaa. Sitten enää niin kuin työpäivän päälle.
Et kai se on jonkinlaista sitten syyskaamosväsymystä. Mut ei se auta. Kirkasvalo lamppua ja B-vitamiinia naamaa ja C-tä ja koittaa vähän ulkoilla ja tämmöstä ja koittaa saada vähän auringon, tai siis päivänvaloa. Auringonvalosta voi vaan haaveilla tällä hetkellä. Mut päivänvaloa. Se mitä nyt tossa on mahdollista saada. Et nyt tossa aamullakin kun mä pyöräilin töihin, niin mä katsoin, että se mahdollisesti vois pikkusen jopa aurinko pilkahtaa. Mulla on tossa tulos semmonen puolen tunnin vapaa hetki, niin mä ajattelin, että mä voisin käydä pyörähtää pihalla. Jos vaan niinku suinkin aikataulut ja kaikki muu sallii, niin sen vois tehdä ihan hyvää. Ja vielä parempaa, jos siellä tosiaan pikkusen aurinko pilkahtaa, niin thumbs up. Sitä kyllä kaipaa. Mut ei tässä. Meikä ryhtyy odottelemaan uutta edustajaa ja katsotaan mitä päivä tuo tullessa. En tiedä, ehinkö mä nyt kauheasti kuvaamaan tänään vai en, mutta we'll see. Tavataan.